Tervetuloa videolle. Sä kattelet peliturbiineja ja me pelaillaan tänään Farming Simulator 19 ja tosiaan tarinat Wastelandin parissa jatkuu. Tosiaan puintihommia on tossa ainakin tarjolla ja sitten toi vanha kunnan pomo tai meikäläisen vanha pomo tuli kanssa serverillä ja koitti lykätä aika isoa laskua käteen. Katsotaan mitä siellä oikein tapahtuu. Tuota niin. Meikäläinen varmaan saa ruveta melkeinpä puimishommi. Täällä on tää sun kantojyrsinkin vielä ja kaikki kammat levällään täällä, mutta eipä sillä nyt varmaan vieläkään mitään hirveet hätää ole tässä. Paskaset kamat täällä mulla on täällä ympärissä ja kaikki kaipaas vähän pesua, paitsi puimuri. Puimuri on saanut olla aika rauhassa täällä. No, eipä siinä. No ei siinä jo. Sen kummempaa. Mites muuten Peera? Kuulin jotain tarinaa tuolla Sellin baarissa, että sä oot käynyt keikkaamassa noin maissit täältä. En tiedä, se voi olla tietenkin ihan huhupuheita kanssa. Että. Isot Oho. Pojat käski. Aha. No. Isommalta tavalla. Niin, että sieltä on tullut isoja huhupuheita en käynyt. Eka tuli, että isot pojat käski, että huhupuheita en käynyt. Niin, että se on jo. Kyllä. Se on vähän. Mitään en myönnä. Se on hyvä. No, katsotaan. Eipä se nyt aina elämä on niin vakavat, kun hän uudemman kerran eksy, vaikka et varmaan ole eksynytkään, mutta. Tai voi aina eksyä, mutta. Voi sitten katsella, että. Voidaan sopia kyllä hinnasta, että se on kaupa, jos tarvii. En vienyt 9779 maissa. Aika tarkka luku, mitä et vienyt. Se on aika yllättävän tarkka luku, voin sanoa. Nyt kannattaa, kun se myönsi, jotta se sen verran vei, niin nyt kannattaa ruveta puhua hinnasta, kun hinta on puolet siitä en lisää, mitä poikain ryöstöhetkellä. Niin, että nyt kannattaa niinku ruveta rahastaa sitten. Niin, nyt kannattaa rahastaa sitten meidän. Nyt olisi niinku se tilanne. Joo, siis voitte nykyisellä markkinahinnalla niin ostaa ne, mitkä lähti sieltä. Hyvää iltaa. Hei. Iltaa. Perä just sanoi, että se ei ole vienyt multa 9779. Niin kuin ei olisi todellakaan ole. Ei ole vienyt sen verran maissia. Tuo kaveri käski, se käski sanoi. Kunnanmies on ollut asialla. Onks kunnanmies käski? Vittu kunnanmies, mä olen rehellisin kanssa ja ahkeri. Näinpä. Huono vuosi rotaatsee. Niin, kyllä. Kyllä kannattaa äkkiä puida, kun se hinta oli laskeva, niin. Oliko? Mä katsoin, että toi motouraa koitti ajaa kohta ylit. Noni. Sain vihdoinkin nää mun peltohommat, kun nää puintihommat on käynti. Perkele. Onks hevoset elossa vielä? Just mennään kattoo tässä. Vähän näyttää huonolle, mutta. Onko se edelleen tiku ja taku? Perhana! No? Viimeksi kun nää jätin, niin ne maksaa 33,5 euroa kappale. Nyt nää maksaa 42 tonnia. Mitkä? Hevonen kappale. Aha. No niin. Semmonen pikkunen. Hinta siinä. Onko kellään myyvä oottia ja heitä? Mulla ei mitään valitettavasti oo. Mulla ei muuta kuin tää maissii täällä. Puita ois perällä. Se on melkein sama asia. No vittu, oppivat paas. Noniin, tänne vaan hevosille syötiksi. Puita vaan sinne saatu. Mitä se täällä mega syöttää? Täällä kaupalla. Mitäs se mega syöttää sinne sijoille? Sitä sijarehua. Ihmisiä, ketkä ihmisiä, se on se vanha onko se sävyyttömät. Niin, keskiaikainen tapa vai milloin niitä ainakin tuolla jossain, eikö tuolla jossain villissä lännessä ja muuallakin tuolla jossain lähetti jonnekin kultajahti ja oli näitä kaikki leirejä ja muita, niin syötetty ihmisiä sijoille siellä. Kyllä. Tai mä tein näitä tämmösiä tarinoita kuulu. Isot pojat tossa on kyllä leveämmät henkselit. Tää on kyllä hyvä, kun tässä mun
pellosta muutamassa kohdassa, niin tässä on vähän tämmöistä pientä epätasaisuutta, mutta ei se kyllä tää puimuri hyvin. Lassi jaksaa painaa. Eikö joo? Ei tunnu missään. Keskeytuu. 32 minuuttia vasta täynnä. Kyllä tää tällä hoituu aika nopeasti. Mä ajattelin erää, ettei tuu ressiä, niin mä vedän vielä kerran toinen viljelen nää läntit tällä jäljellä, niin eiköhän sitten seuraavalle kerralle on jo puut nuriin. Mites se tota niin, siis se pelä... Mulla jäätä peliin. Aha. Siellä on mitä tapahtuu? Jääty peli. Ja. Mistähän mä löydän itteni? Pysähy paska. Just tässä Lossin lähellä, niin ei tapahtunut mitään. Joo, mulla oli silloin joskus, tai just eilen kun pelasin, niin se siinä, siinä kunnanvarjolla, kun tulin täältä omalta paikalta, niin ajoin sinne Lossille päin, niin se meni niin, niin jumiin se peli silloin siinä, että niin mä en tiedä yhtään, että missä mä olen menossa. Tää on... Tää kunnanvarikolla minä olen ihan sekaasi. Joo. En tiedä, kannattaa kokeilla sitten laittaa peli kiinni ja tulla uudestaan tähän. Niin pitää laittaa. Auttaako tilanteeseen mitään, kun tänään tosiaan on ollut ihan silleen ilman mitään ongelmia tässä. Itellä ei ollut mitään muuta kuin pari kolme kertaa on käynyt sillä lailla, että se on vaan kikannut ulos suoraan. Niin, okay. heittänyt vaan niska persotteella pihalle täältä serveriltä. Niinkin voi käydä. Ilmoittamatta niin, mitään. Mitäs se muuten käy sitten? Niin on tähän vissiin automaattisesti seivailee aina. Niin, se on aina se tilanne sitten, mikä sattuu, missä edellinen seivi sitten on. Niin, kyllä. Niin se menee. Tottahan toki. Sitten se mun mielestä se toi noin niin seivaa aina kun niinku viimeinen pelaaja lähtee niin. Joo. Kyllä vielä. Silloin se tallentaa. Et ei pitäisi olla paniikkia sen suhteen, että onko painanut itse tallennusta. Joo. Jos muuten tossa joku niin joo. Mä taisin silloin maksaa mä maksoin silloin sulle ne velat. Tai se kun se kävittäis tekee sitä lannutushommaa silloin lopussa, olisin vaan miettiä, kun tuo raha oli vähemmän kuin mitä mä muistin, mutta sehän oli tosiaan joo se homma. Tikkuselle pitäis maksaa kans, mä en oo vielä tikkusta nähnyt sen jälkeen, kun tänne kävi viimeksi serverillä, niin lainasta. Tai lähinnä limestä. No sieltähän se pian tulee. Niin, eiköhän se tuu sieltä iloisena hakee palkkio. Tää on kohta, mitä tässä on? Tää menee varmaan melkein, ei tää ihan tää pelto mahdu tänne. Eka pelto mahdu tähän puimuriin, mutta melkein, mutta se on varmaan se, mitä hävisi sieltä. Se 9700, mitä se 79 vai paljon se olisi? Mitä rotaat söi? Niin, kyllä. Se mikä oli nälkäisiä rottia perkele. Mulla on sitten perävaunuja, jos tarvitset. Ei kun niin usein sait ne suoraan sinne siihen jamppuun. Niin, se oli 9779 mitään hakenut. Niin toki tietysti se, että kannattaako niitä siiloa jemmata, kun kai se hinta nyt vielä pysyy hyvänä. Niin pysyy hyvänä. Niin, jos mulla ei sitten noin eräät sitä osta, niin. Osta toi noin, niin. Kyllä. Joo, voin mä sen sinne siiloon laittaa. Ja nyt sinänsä, tässä on vähän muutenkin, kyllä tässä niinku periaatteessa pitäisi vissiin, kun on tommonenkin siilo, niin kun miettii, niin tää kaksi peltoakin on aivan saatanan vähän kuitenkin. Siis sinänsä, että pitäisi olla vähän enemmän, ei näistä tuu tuonne siiloon paljon mitään täytettä. Mutta hyvä, ettei nostanut mitään kalliimpaa siiloa sen ottanut. Niin, Tenholla on rahaa millä ostaa, kun tulee seuraavan kerran peleille ja käy myyntihommissa. Joo, kyllä. Kyllä. Rahaa ihan tehdä kauppaa. Siinä on kohta ne kaverit laittanut kunnon. Saaks perä jonkun osuuden niistä myynneistä.
Maistiaisia. Ensimmäiset kolmella vaan. Kyllä. Ja hyvät maistiaiset aina. Se on oikeastaan parasta, mitä perä voi saada täältä. Perälle perää. Kyllä. No, ei vittu, ei tää... Kohta puimuri täynnä. Noin, täynnä. Mulla täällä ei tää mennä oikein yhtään pelata. Perkele, puimuri täynnä. Onko sulla tietokoneella jotain päivityksiä menoa? Ei pitäis olla. Steamissa on, mutta pysäytin ne. Niinku pyörii 3-5 millisekuntista 1-2 pomppaa ihan jokin tähtitieteellisiä ja jökki. Mut se voi olla kato, että se... Kun sä et oo, jos et oo hetkeen käynyt, niin se, että se lataa tätä mappia vaan kato koko alaa, niin... Okei. Okay. Se voi hetken aikaa olla. Et mä luulen, että se voi sulla olla nyt se, mikä oli mulla ja Maakilla eilen, niin... Niin, että jos käy vähän ajelee ympäriinsä ja jotain muuta, koittaa saada vähän silleen ladattua sitä mappia sinne, niin. Auttaisiko se sitten jotain tilanteessa? No, pitää olla tuota teitä pitkin tuo. Minkin meikäläinen painaa tässä näin motokuskin vieressä, kun sillä on jo 10 puuta nurin taas tuolla. Mm. Ja ei mitään. Eikä täällä niinku tunnu mitään 40 ms:ää mennään, niin... Joo, mulla on tota se 28-30, mitä tässä nyt on nyt tällä hetkellä. 20-kin väli pyörii toi. Joo. Mut tota niin, mut kysyikin joku tuolla jossain tota niin, kommenteissa, että onks mulla tota valokuitunetti, kun on noin alhainen toi pingi tuolla. Kyllä, se oli hyvin huomattu, on valokuitu löyty. Se huomaa tuon jopa farmin noista... farmin pingeistäkin huomaa sen, että on nettivalokuitu. Toi se vissiin vähän normaali alhaisempi, jos se on alle 30 yleensä. Mä tiedän, se on tietenkin varmaan vähän jostain, voi ihan riippua siitäkin, että missä pää asuu ja kaikkea muuta. Mä tiedän, miten toi... missä noi serverit oikein on. Tää on joku Continental Europe vai mikä tää oli. Jossain se on tuolla. Pösiilö, mutta lupaa ostaa omalla tilalla juttuja ja perkele peliin minä. Oho. Ja Tikkunen tulee sieltä. Noniin. Siinä maha, missä painitaan. Niin kohta painitaan. On hyvä, kun just kerkes lataa 50 vauhtia tällä lietekärryllä ja kaareen ja synkkaus. Niin... Se on siellä jossain. Kunhan ei vaan sattuisi mitään. Niin. Se on jossain ojan penkassa. No ei se on niin vaarallista. Ei se on niin vaarallista. Kyllä ne sieltä ylös saada. Ai niin joo, mun täytyy muuten muistaa seuraavan kerran, kun mä teen traktorilla hommia, niin pistää noin majakat päälle. Se on totani... Se on pahin moka, minkä voi tehdä täällä farmin parissa. Tääkin on kuullut, kun traktori nostaa, niin aina, jos on mahdollisuus, niin ilman kattovilkku. Niin, se oli ehkä vielä enemmän ärsyttänyt se, että meikäläinen osti sen kunnon vilkuilla ja sit mä en käyttänyt niitä ollenkaan. Se on vähän etiketin vastainen tilanne huitavaksi tässä näin. Meistkö milloin muuten maksaa kunnon velat? Mitkä kunnon velat? Mitä oot kunnon laitteesta veleikkoa? Mitä mä oon niistä velkaa? 50 tonnia. 50 tonnia, älä nyt saatana! Voit maksaa osista. Joo, kyllä voiko maksaa jollain muulla tavalla. Ei täälläkin. Kunnan toiselle luottotyöntekijällä on palkka saatavia 60 000. Niin, kyllä. Kyllä. Joo, mulla on palkka saatavia 60 tonnia. Kiva, että sanoit se summa, että 50 tonnia on se hinta, niin sä voit maksaa mulle 10 tonnia. Ei se näin mene. Ai saatu. Aha, tässä on vähän mäkeä tässä. Oisit miettinyt, kun otit lainaan vehket, että kannattaako. Niin. Mä luulin, että se kuuluu työsuhde etuihin se homma. Et lukenut pienellä bränttiä. Eikö se pienellä bräntillä lue, että kaikille kunnan aloittaville maanviljelijöille tarjotaan laitteisto lainaan siksi aikaa, kunnes pääsee jaloilleen? Ei.
Tai oot sä, kun mä jaloillas, kun sulla on varaa 70 tonnin henkilöauto, niin siinä kohtaa minä lasken, että kyllä se varaa 50 tonnin lasku maksaa. ei se näin mene. Autohan täytyy olla aina totani, kunnossa. Se on niinku ihmisen tärkein totani. Se on ihan sama... Minäkin persa-aukkinen hevostelijani. Kyllä. 30 autolla vai mitä tää maksaa? Niin eiks kunta maksaa edes johtajille palkkaa kunnolla? Ei. Et se on niin paha tilanne, niin pahaks äitynyt se tilanne siellä. Se on tietenkin tää kunta nyt on vähän tällainen, että tässä nyt ei oo vielä sanotaan näin mitenkään hirveen suurellaan nää kunnan hommat. Tai kyllä se kunnan varikko itse asiassa on aika, kuitenkin sanotaan näin, että siellä on ihan hyvä kattaus eri työvälineitä, kun miettii siihen, miten paljon siellä on ihmisiä töissä. Kyllä. Pitää olla homma isolla. Joo, puitteet pitää toki olla kunnossa, että näyttää edes menisi hyvin. Se on kyllä ihan totta. No, no kattakaa kunnan pankkitili, kyllä sillä menee. Kunnalla menee hyvin. Joo, siellä on kyllä vähän enemmän rahaa kuin meikäläisen pankkitilillä. Mulla on pankkitili. Mulla on tällä hetkellä pankkitilin rahaa 4900. Eli maksat osissa sen 50 laina. Niinkö? 50 euron laina, ei sitä osissa tarvii maksaa, jos 4 tonnia. Niin, 50 euroa, joo, no siis sen mä voin maksaa kyllä hyvin. Että tota niin, jos se siitä, oli, siitä puhuttiin. Kymppejä on, niin saat säällistä 100. Niin, kyllä joo. Joo, saat, kun mä voin antaa 100 euroa. Se on ihan semmoinen sopiva summa. Täytyy maksaa vielä Tikkuselle, vielä ottais nyt joku 2,5 tonnia varmaan. Maksa Tikkuselle ekana, niin kato, kunnolla ei ole ihan niin tarkka, kun se 50 tonnia tulee. niin. Se on todella joustavalla maksuajalla. Mut isolla korolla. Peräkin on panostanut siihen sen kalustoon kyllä. Urakalla, voi sanoa. Että. Uitteet on kunnossa, mutta rahaa ei oo. Ai jätkällä on tuommonen moto. Aika teknik. Onko siellä nyt niinku moto vai onko se nyt sit se, vaan se kärry siellä? Kun tuota niin mulle sanottiin tuolla kommenteista. Eikö se on kaivinkone? Nyt on oikein harvesteri päänkin. Onko niin, hyvä? Niin. Noni. Oi perkele. Eikö tää kunnan vanha... Kunnan vanha pyöräkone tai tuo kaivinkone? Mikä on sattu häviämään tilata yksi kerta. Niin, kunnan poistomyynnistä. Oo. Halvalla lähti. Ja kunnan vanha ostin käytettynä. Se on hyvä, että niin, kaikki... toiset ostaa kunnan laitteita, eikä vain lainaa ja jätä maksamatta. Ai. On se. Eikö se ole hyvä, kato, siis ne koneethan on tehty käyttöön varten, niin se on tavallaan hyvä, kun on, mä ajattelin, kun oli seissyt siellä niin kauan, niin se on oikeastaan parempi, että niitä jopa joku käyttää niin kuin silleen ilmaiseksi, kuin se, että ne seisoo ja ruostuu sinne katokseen. Siis sehän oikeasti näin, niillähän laskettu jäännösarvo, minä kun ne aikanaan tilasin, ja minä laskin paljon, kun niillä noin tehdään töitä, ja nyt niillä on tehty aika paljon enemmän töitä, ja niiden jäännösarvo on aika paljon vähemmän nyt sen takia. Niin, ajaa, että... Niin siitä mä laskin sen erotukselle oikeasti 70 tonnia, mutta mä vähensin sen 20 tonnia sitten sun lopputilistä, niin 50 tonnia ei enää maksettavaa. Kyllä. Siis niillä on oikeasti painettu niin paljon töitä, vai? Kyllä. Se on. Että niiden jäännösarvo on jo niin vähän, että... Niin. No, siis niitä ei sitten ihan hirveän isolle työmäärälle ole niin kuin suunniteltu siinä. Hei, ne on ollut kunnan vehkeet. Luuletko, että ne on millekään isolle työmäärä tarkoitettukaan? Ei tästäkään varmaan miljonääriksi, kun tuun näistä maissihommista, mutta jotain, jos saisi katetta vähän tuonne pankkitilille, niin ei olisi ihan persa oikein, kun joutuu nukkuu tuolla omassa autossa. Sitten jos sulla olisi ollut hevoselle sopivaa ruokaa, niin niitä olisi voitu vähän laskea. Sun olisi pitänyt vihjata aikaisemmin, että tänne tarvitsisi niin kuin vähän tai hevosillekin sopivaa safkaa, ettei pelkästään maissi. Mä rupesin tätä maissi... Hola. Mitä? Oho, hyvää päivää. Hyvää päivää. Hyvää iltaa. Tuo
tikku, ne maakin rupes äpäättämään, vaikka se on mulle velekoo, tai tolle kunnalle velekoo, rupes äpäättämään, että ei maksa. Niin no, se kun kaveri ei oo maksanut mulle palkkaa ollenkaan, sanoi, että 50 tonnia mä oon velkaa, mutta se on mulle 60 tonnia velkaa palkoista, niin tota, se on vähän sit semmonen tilanne, että kunta vois maksaa mulle se 10 tonnia. Sulla on ihmeellinen mun laskuoppi. Jos me saa tää 70 tonnia oli se lasku ja se 20 tonnia vähennettiin sitä sun lopputilistä jo, niin et jäi enää tota maksettavaksi tuottoa 50 tonnia, niin. En mä tiedä mistä 60 tonnia se sinun palkka on. Mutta jos se oli eroraha se 60 tonnia. Niin. Meidän firmassa ei ole kultaisia kädenpuristuksia. Aija. Siellä ei tai olla mitään muuta kuin kurkunpuristus. Kyllä. No. Että jos ei Tikkunen vähän aikaa rupee minun rahoja, siis kunnan, ei minun rahoja kulumaan, niin kiinnostaisiko 10 tonnille semmonen velanperintäkeikka? Joo, nää on vaan hauskoja. Kyllä. Sopii. Se on kohta meikäläisen myllyllä käyttöön. Tulee myllytys. Kyllä. Kyllä. Saattaa auto hävitä pihasta. Yrittäjiä on ennenkin ollut. Nukkuvat rauhassa tuolla joessa, mikä on tuossa vieressä. Kyllä. Tulla jonossa lähetty, niin lähetty pinossa. Tää oli tää vähän isompi tää toinen pelto tässä näin. En tiedä, kyllä tässä nyt ehkä täytyy kohta katsoa, mikä toi mun kokonaissaldo täällä nyt tällä hetkellä sitten maissin suhteen tuolla. Mutta Tikku, niin mä voin laittaa sulle joku... Se oli 11 pinnaa, mitä meni silloin sitä... Niin, tässä haluat sä 2 vai 3 tonnia vai mitä sä haluat siitä rahaa näistä mun vähistä? No laita se 2. Joo. Voin siirtää se vaikka heti tästä tilisiirrolla. Kylän kiireisin mies tuli sieltä 1 000 000. Jaa, missä? Noin. Sinä. Ai! Sulla on 1 pelto puitavaa ja 2 peltoa siemennettävää ja sitten toi noin meikäläiselle kalkkitilaus ja... Sitten... Kylän halutuin poikamies. Kyllä. No niin. Tää hevosbisnes on hyvä. Mennä tosissaan viimeksi, kun mä olin, nää maksaa 3 500 ja nyt nää maksaa 42 tonnia. Niin on vielä velan perintäkin. Kyllä. Niin. Kauhiasti tekemistä, mutta eka mä hain kanoille ruokaa. Se olisi hyvä tämmönen servohelvetti kyllä. Kyllä. Paljonko tästä saa tota... Mistä? Mä oon mennä hakemaan maakia kanan ruuaksi. Kyllä, kyllä. Mä nokkii se sieltä. Nokki. Sen verran pilaantunutta lihaa, ettei varmaan tota niin kanoillekaan maistu. Joo. Ei mitään, pitääpä soittaa tonne Trafiin ja vähän kysellä tätä servolettiä, että miten ne omistussuhteet muuttuu noissa autoissa. Just äsken sanottiin, että on niinku helvetin joustava maksuaika ja selkeä tullaan tänne ulosmittaille kamoja tuossa. Eikö mä jo valmiiksi, jos ennakoin, että jos ei makseta, niin... Niin. No, katsotaan sitä sitten syssymällä. Ne pitää laittaa ne maakin vehkeet hukkauskieltoon. Kyllä. Ettei ne katuu. Täällähän katoo kaikki mahdollinen. Ja Tikku. Mä en voi sille mitään, jos ne katoo. Niin kamat täältä. Vesivahingon menisit korjata tästä kämpästä. Minkä? Vesivahingon. Vesisängy. Minä en jaksa. Mä rakennan uuden talon. Aa, selvä. Se on kiva. Eikö se ole kiva kuunnella semmoista pientä lotinaa siinä? Oo, hyvin rauhoittava. Tykkää hänen joku kuunnella meren ja kohinaa. Miksi sulla on vittu joku satana pilli huutaa tuolla autotallissa? Siellä on poliisiauto. Joo. Mä en tiedä miten se pilli sammuu, niin huutako siellä. Niin ja se, mä ihmettelin itekin, kun mä tos etin sitä, että milloin mä pääsen hyppään näihin omiin vehkeisiin täällä näin, niin tota tuli eksyvahingossa sinne Tikku se talliin, niin se kuului hirveen. Koko aika huutaa se auto siellä.
Ai ai ai. Oo. Viimeisen päälle. Mä ajattelin, että se on unohtunut. Unohtunut se päälle siinä. No kun mä en saanut sammuhun sitä, mutta piliputtakoon siellä tallissa. Ei se niin. Mua haittaa. Mitäs sillä on väliä? Mitäs sillä nyt on sen kummempaa väliä? Mullapa ei se mitään tekemistä, nää on vaan hevosella ratsasta. No, se on mukavaa hommaa. Oikein mieli lepää siinä, kun... Oo. Vähän ratsastelee. Mä oikein itekään nyt tiedä. Mä nyt kun sain ton pellon tästä puitua, niin... Mitä tässä nyt sitten ei ruualla saa leikkiä? Kyllä saa. Se on paremman makuusta nyt, kun se vähän vetreytyy. Niin, ja murijampaa, kun antaa vähän piiskaa. Kyllä. Joo, mut tikku tosissaan. Soita sitten, jos on rahaa pulaa, niin 10 tonni saat tosissaan. Perit viillä kympillä velekoja. Joo. Mä ajattelin, että soita sitten, jos on rapula, niin tota... No se on varmasti. Niin. Puhelin sop yllättävän nopeasti. Joo. 20 500 on näköjään tota, tällä hetkellä maissia tuolla. Ja... Onko toi hinta mennyt vähän alaspäin, kun se näyttää, että se on 813? Joo, se heittelettiin. Mitenkäs tää syöpi näitä siemeniä tästä? Se oli silloin, kun sä tulit peleille, niin se oli 940 vai? Niin, joo, okay. Mut sit kun se oli sillä 15, niin se kerkes laskee siihen 900 ja... Nyt kun tässä on mennyt jo pari tuntia pelikellossa, niin... Niin, se on jo romahtanut ihan täysin. Vaikuttaa jo se... Joo, niin. Vähän niinku osakekurssit. Vieläks siinä on se punainen nuoli alaspäin? Oh. Niin sit se menee vieläkin alaspäin. Niin, kyllä. Pohjaa ei niin sanotusti ole tullut vielä vastaan. Joo. No täytyy vähän miettiä, jos tuonne jossain vaiheessa käy se... Sehän se... Tikkusen piipa-auto huustossa, kun on jo ohitti. Et jos tarvii tota niin toi... Yks Hermanni sinne pisiksiistä. Onko se perä lähtenyt koko kalustollaan niinku liikenteeseen? Kyllä. Markka auto. Sillä on ihan kunnon... Onko se ihan mekan luona se projekti? Tää on täällä tunnelin lähellä tää. Ai tunnelin lähellä on projekti. Käynyt siellä niinku siellä niitten peltojen luona. Niin. Niin. Joo. No täytyypä käydä piipahtaa siinä. Vähän ihmettelemässä. Muuten vähän kruisailemassa tonne. Kun tuli hukattua tohon autoon 70 tonnia, niin täytyy täällä ajaakin välillä vähän. On täällä 0,9 tuntia näköjään ajettu. Eikö se joo. Se on joku... Kyllä sieltä vielä sen 50 saisi. No älä nyt niin paljon anna, kyllähän se on jo käytetty auto. Eikö niin onkin? 3,7. 3,5. Mistä se menisit 15 tonnia vielä suoha? Niin. Kyllä sit tässä sen puimurista saa vielä leikkuupöyvää siitä. Niin. Niin. Kyllä. Eikö Jani tarvinnut uutta leikkuupöyttä? Ei tarvitse Janille tommonen noin rahvaa omanen leikkuupöytä kelvat. Ei me enää noin pieni. Sen verran isollaan hommat. Ai se on täällä se projekti. Kyllä. Täällä on, niin kun sulla oli tosiaan näitä peltoja täällä tunnelinkin luona. Niin totta, silloin nämä kaikki täällä. Mun täytyy muuten tulla katsoa tätä sun autoa. Tää oli kuulemma niin hieno tää chili. No tässä on kyllä ihan... Tää näyttääkin ihan tämmöselle työmaa. Tää on ihan konepelti auki ja kaikki. Oi joo, upea konehuone. Voi paska. Siinä hevosella veteen, niin hevonen hävisi. Hevonen karkas. Minnekä vittu se nyt meni? Uppu. Voi paska. Tallissa sanotaan. Viepi akun vielä. Sehän on... Sulla on vähän... Perä toi
tuota, ne... kone vähän joo. Vinossa, kun tuossa on kanto tuossa renkaalla. Nyt tää pitää vielä putsata. Vittu vasta pesty hevonen. Pitääkö sekin pestä painepesuriin? Kierropa se konekuskikin. Kyllä. Mutta tää näyttää jo niinku aika tämmöselle niinku, sanotaan näin, aika ammattimaiselle työmaalle, että se mikä ihan turha jatkaa kyllä. Pakko myöntää. Vähän harmittaa, kun ei se turha jatkaa niin oo enää kunnan hommissa. Niin, se on vähän joo. Sillä on niin paljon omia bisneksiä täällä ympärissä, että... Niin, no siinäkin, kun kunta olisi maksanut Jotain edes. Niin. Näin se jopa tienaakin jotakin sanoisi. Ei töitä rahan takia tee. Niin, onko se intohimo? Ai niin, joo. Ai niin, tässä kuka on tää... Ai. Oikeasti tekisi töitä sen takia, että se on mukavaa. Niin. Niin, että... Oi. Tää kyllä... Ei oo kyllä monessa niinku setissä panostettu näin paljon, että tää niinku... Ihan niinku moottori pelaa ja pyörii tossa niinku avaa konepeliä ja kaikkea muuta, että... Perkele. Ja paljon näissä availasta. Tää on kyllä huippuvehe. Joo. Vimosen päälle. Minkä hintainen tää oli tää? Ei sitten mietitä, että niitä tulevia laskuja on, niin ei kannata kovin ostella vielä mitään. Perällä on, perällä on niin paljon massia, että se ei edes kattonut paljon tuo maksaa toi. Sillä on vähän eri tilanne. On kai, katso nyt millaisen kolon se on jo siihen hakannut meidän kylässä. Siinä on jo 200-300 000 tienen. Niin, kyllä. Ja vielä saman verran on puita tilalla, kun sitä mukaan kun meinaa loppua, niin mä merkkaan vähän lisää. Vois varmaan todeta, että tää Wasteland on tämmönen mahdollisuuksien maa. Mm. Kiitoksia, että katselit videon. Pistä peukku, jos tykkäsit, ja tilaa kanava, jos haluat nähdä materiaalin jatkossa. Ei muuta kuin seuraavaan kertaan, ja moro.